Huomenta, huomenta. Mikä tässä pöydällä on? Missä? Mikä vittu se pöydällä oikein on? Tossa. En kyllä yhtään tiedä. Mikä vittu tossa on pöydällä? No eiks se oo? Luumu. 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 Pöytäkin hajosi ja mun suuhun vajosi. Mitä siihen sanoisi? Elina. Ampuisin. Aamulla sen kuristan ja paskat housu puristan. Autolla yli pöristän ja korviani höristän. Pöydällä on Appelsiini. sekä meillä pohtaana. Meidän tollissa lodaa vaikkei ulkonakaan saada. Pesee mun lakana ja mitä oven takana. Onko siellä Musta mies. ja vai joku vitu pakana? Minä menen katsomaan kun tilanne on tukala. Tukkana mukana. Mulla on paha pukama. Pöydällä on Luumu. kana. Sano mulle sana. Sana on Luumu. sana ja ajatus on sama. Sano mulle Luumu. se on taikasana. Pesee ensin Mun paska. lakana ja korjaa tuo hana. Vittu toinkään Luumu. Se on naapurit. Elina. Vittu paska. Ai jaa, niin onkin. Mä vittu täältä. Saatana. Vittu täällä saa vetää Kiva. rauhassa. Saatana ei kuitu mongoloidi. Mä tulee kyllä mun Luumu. kyllä saatana. Ei vittu. Mene vittu sitä pöydältä. Se on marmoria. Maksoi vittu tonnin musta täpöydässä. Vittu. Sä olet homo.